Herra sinua, onko se Kujalan Jaakko? Ja Amerikasta asti. The land of hevosen isä. And Kvaasu. On tainnut Jaakko ja raha kohdata toisensa maailmalle. Kuka tehne vettäi? Se on. Mä olet ilmanen. Tiskikoneen täyttäjä. Ja eihän sieltä muutakin käteen kuin homo. Jos nyt totta puhutaan, niin pitäis tässä vielä raiskata hevosen syrpä. Joka on homeessa ja vielä kuollut. Ja tuo mikä on pihas tuo raistorisen. Perseen pitäis tässä vielä raiskata. Pääasia, notta oot pitänyt rehellisyydessä. Tervetuloa takaisin.